Täällä ollaan vähän testailemassa kovaviehe kalastusta ja meidän uutta vapaa-ajan. Täällä on yksi ihan nätti ahvenkin tullut. Mitä nyt mikään nättiläinen, mutta ihan hieno. Nyt kun vedet alkaa lämpeämään, niin kannattaa lähteä kalastamaan mataliin kivikkoihin, kasvustoihin, virran penkkoihin ja uittaa siellä just vaikka tommosia vaappuja, pleidejä tai jotain muita kovavieheitä. Toikin ahven tuli tämmöisellä holy diverilla ja tuolta ihan keskeltä natapuskaa. Ja vähän on saatu muutakin, mutta siitä tulee sitten jossain kohtaa pidempi pätkä. Mutta ei mitään, me jatketaan nauttimista tästä kesäaamusta ja kalastetaan lisää.